täältä. Mieletön hyvä jää ja mieletön fiilis lähtee huomiseen peliin. Kyllä tää on hienoa, että vähän otettiin tuntumaan siihen ja vähän 5-5 peliin. Koitettiin miten se kulaa ja hyvältä se näytti, että huomenna saadaan häkki täyteen ja paljon punaista siihen vielä, niin avot. Siitä tulee taas ikimuistunut ilta. Tää on jääkiekkoille hieno matsi taas päästä pelaamaan. Paljon punaista päälle ja ääntä stadikalle, niin varmasti tulee hieno ilta.